Moninkertaisesti palkitun Hjalmar Gyllingin koskettava dokumentti inkoolaisesta Rainer Blomqvistista. Miehestä, joka on viettänyt jo 54 kuukautta maanpaossa. Hänet on revitty juurineen päivineen isänmaansa sylistä. Hän ei enää muista, miltä näkkileipä maistuu tai miltä kuulostaa urospöllön soidinhuuto kosteassa kangasmetsässä. Pysäyttävässä 145-osaisessa dokumenttisarjassa seurataan veropakolaisten ennennäkemättömän karua arkea kaukana kotimaasta. Elämä veropakolaisena. Tiistaisin kello 21. 4. Jotain tosi äveriästä.